Olipa muuten kiva tulla tänään taas töihin, kun kaikki otti niin mukavasti vastaan. Ja tuntuu, että alusta asti on oikeasti päässyt tosi hyvin tähän porukkaan mukaan. Ja lisäksi, että apu on lähellä, että oikeasti jos tarvii apua, niin sitä on helppo pyytää. Niinpä. Ja päästään tekemään vielä samoja tehtäviä kuin muut. Hyvä työhönopastus on avain onnistuneeseen työkokemukseen. Hei, ootko muuten huomannut, miten helppoa kierrätys täällä Sakupella on? Metallin kierrätyskin löytyy tuosta. Niin. Ja tuolla hallissakin on noin tekstiilin kierrätysrullakot. Ympäristövastuut korostuvat meillekin joka vuosi enemmän. Sakupa on hyvä kesätyöpaikka nuorille, koska aiempaa pohjakoulutusta ei vaadita, mutta työtehtäviin opastetaan kuitenkin hyvin. Lisäksi työturvallisuudesta pidetään huolta. Työ ei käy tyyliseksi, koska työpisteiden vaihto tuo monipuolisuutta. Töihin hakeminen on selkeää ja helppoa. Hakemus täytetään netissä ja sinne kannattaa kertoa rohkeasti omasta itsestään. Ennen työhaastattelua sain hyvän kuvan Pesulan toiminnasta ja työtehtävistä. Sakupe on vastuullinen ja välittävä työnantaja ja meillä työskentelee monenlaisia ihmisiä. Suosittelen Sakupea lämpimästi kesätyöpaikaksi.